No niin, selle bussiga siis sõitsin ma täna. Ja vaadake, milline ilm on. Hullu maja. See on hea buss sõita. Kreikan toisen tukipaketin jälkeen oli EU:ssa määrä mennä jo eteenpäin kriisin hoidossa. Eilen alkaneen huippukokouksen odotettiin signaavan erityisesti pysyvän kriisirahaston koon. Sillä lailla. Tarkoitus on ollut siirtää väliaikaisen kriisirahaston jäljellä olevat varat kesällä aloittavaan pysyvään kriisirahastoon. Tommoset vehkeet on meillä 500 miljardin varanto tässä ajelemissa. 750 miljardiin. Mennään Mellumäkeen. Kriisin patoamiseksi 97 vielä. Ja kuljetaakin toivoo, että on hyvin pirteä näköinen. Virallisesti kyse on hengähdystauosta, mutta epävirallisesti aikalisä otettiin, koska suurin rahoittaja Saksa pitäisi ensin saada hyväksymään paluumuurin. Suomi panttaa vielä omaa kantaansa. Tulee kovasti tui sitä lörssiä. Pääministeri Jyrki Kataisen mukaan huippukokouksen ilmapiiri oli nyt positiivinen Ole ja mitä keskuksessa. katsova. Asialistalla olivat työllisyys ja kasvu. EU-presidentti Herman van Rompuy sai jatkokauden ja intoutui jopa julistamaan eurokriisiä pian taakse jääneeksi. Sillä lailla. Volvo on ihan buss. Tarkoittaa sillä, että käännekohta on tapahtunut, mutta selkeästi myös positiivisia merkkejä on ilmassa. Italia ja Espanjan korkojen alentuminen, markkinoiden kohtuullisen hyvä vastaanotto Kreikka-pakettiin. Kaikesta positiivisuudesta huolimatta huippukokouksen alla tavanneet euroalueen valtiovarainministerit olivat yhä Kreikan kriisin kimpussa. Valtiovarainministeri Jutta Urpilainen sanoi, Pannakse kruusa, nyt sest liikkuus on päris hull. Yksimielinen siitä, että Kreikka on hyvin edennyt näiden toimien täytäntöönpanossa ja me oltiin varsin tyytyväisiä myöskin Kreikan toimintaan. Kansainvälisen valuuttarahaston IMF:n pääjohtajan